Tässä osiossa puhutaan vähän enemmän sitten tästä opiskelijan kielitaidon huomioimisesta opetuksessa, eli tämä kielitaidon huomioiminen on sitä kielitietoisuutta myös. Millä tavalla sen opiskelijan suomen kielen taidon voi huomioida omassa opetuksessaan, ja lähestytään sitä kahdelta kannalta, eli tämmöisiä yleisiä menetelmiä ja sitten varsinaisesti kieleen liittyviä menetelmiä. Lähdetään liikkeelle ymmärtämisen ongelmasta. Ymmärtämisen ongelmahan on tietysti kielellinen asia, kielellinen ongelma, mutta sitten sen lisäksi, että se on pelkkä kielen ongelma, niin siitä voi kasvaa suurempi ongelma, eli siitä voi tulla sosiaalinen ongelma. Sitä kautta, että ei ymmärrä kieltä, niin saa huonoja tuloksia, itsetunto kärsii, voi tuntea itsensä ulkopuoliseksi. Ja sitten kun tulee riittävästi näitä negatiivisia kokemuksia, niin tämmöinen epäonnistumisen kokemus kasvaa. Ja tuntee siis itsensä huonommaksi kuin muut. Ja sitten se, että miten siihen pääsee kiinni, että ymmärtääkö joku vai ei, niin se tapahtuu vuorovaikutuksessa. Eli pelkät paperit, jossa annetaan opiskelijalle jotain informaatiota, niin ne ei riitä. Ymmärtäminen ilmenee vuorovaikutuksessa jonkun toisen ihmisen kanssa. Eli sillä tavalla voi sen tarkistaa, että ymmärtääkö toinen vai ei. Ja sitten, jotta siihen ymmärtämisen ongelmaan pääsee käsiksi, niin opiskelija tarvii keinoja, millä hän pystyy osoittamaan sitä, että missä se ymmärtämisen ongelma on, ja semmoisia keinoja, joilla hän voi itse myös paikantaa itselleen sen, että missä se ongelma on, ja sitten osoittaa sen keskustelukumppanilleen tai opettajalle. Opiskelija tarvii keinoja, millä hän pyytää selvennystä. Ihan kielellisiä keinoja siihen, että hän osaa pyytää oikein sitä ja oikeasta kohdasta sitä selvennystä. Toisaalta sitten kun opiskelija tarvii keinoja myös siihen, että hän pystyy osoittamaan, että hän ymmärtää. Että tämä asia on selvä ja voidaan mennä eteenpäin. Opiskelijan täytyy osata ilmaista sanoja toisin sanoin, että aina ei ole käytettävissä kaikki käsitteet ja sanat suoraan, niin se, että opiskelija oppii ilmaisemaan asioita kiertoteitä niin, että saa itsensä ymmärretyksi, niin hän tarvii keinoja siihen ja harjoitusta siihen. Opiskelijan täytyy oppia kuvailemaan asioita. No, ymmärtämisen ongelma voi johtua muualtakin kuin kielestä. Se voi olla ongelma, joka liittyy maailmantietoon, kulttuuriin, yhteiskuntaan. Eli meillä on tämmöinen niin kuin jaetun tiedon harha, että ajatellaan, että kaikki ymmärtävät asiat samalla tavalla, mutta niinhän ei välttämättä ole. Sitten ymmärtämisen ongelma voi olla myös, liittyy myös eleisiin, ääniin, äänen sävyihin, että niitä tulkitaan väärin. Ja sitten kannattaa pitää mielessä, että se luokka, joka itsellä on opetettavana, se opiskelijaryhmä, niin jos heillä on, jos se on toisen kielen oppijoita, niin se heidän kielitaitotaustansa ei ole tasainen. Ne on erilaisissa elämäntilanteissa, erilaiset oppimisvalmiudet, erilaiset kielitaitoprofiilit ja erilaiset koulutustaustat. Kaikille ei toimi sama, kaikille ei riitä sama. Jotkut tarvitsee vähän erilaista lähestymistapaa, joillekin täytyy selittää vielä useamman kerran kuin toisille.
sitä ongelmaa, mikä suomi toisena kielenä oppijalla on edessään, niin sitä voi miettiä sillä tavalla, että se S2-oppija joutuu oppimaan jokaiseen uuden sanan tavallaan puhtaana, paljaana. Niihin ei liity minkäänlaisia mieleyhtymiä silloin, kun ne opitaan. Sitten kun täytyy oppia erottamaan se sana puheen tai tekstin virrasta niin, että tunnistaa, että aha, tuossa nyt sanottiin se uusi sana, kaikesta siitä muusta massasta, mikä siinä sanan ympärillä on. Ja sitten täytyy oppia, että mitä se sana, uusi sana merkitsee, että uusi käsite merkitsee ja miten sitä voi käyttää, minkälaisissa tilanteissa ja minkä muiden sanojen kanssa se kuuluu yhteen. Ja vasta sitten se käsite pystytään ymmärtämään ja sitä voidaan oikeasti käyttää. No sitten mennään näihin menetelmiin, että miten voi huomioida opiskelijan kielitaitoa, miten voi olla kielitietoinen. Puhuttiin jo siitä, että S2-opettajan ja ammatillisen opettajan täytyy tehdä yhteistyötä, jotta saadaan hyvä tulos. Eli molempien ammattitaitoa tarvitaan ja se, että molemmat työskentelee yhdessä toisiaan auttaen ja sen opiskelijan hyväksi, niin sillä tavalla saadaan parasta tulosta. Tämä ei ole myöskään pelkästään opettajatason asia, vaan jotta kielitietoisuus tulisi oikeasti toimivaksi osaksi oppilaitoksen käytäntöä, niin johdon on sitouduttava siihen. Johdon on työskenneltävä ja annettava siihen mahdollisuus ja kannustettava kielitietoisten käytäntöjen luomiseen niin, että siitä tulee oikeasti toimiva osa sen oppilaitoksen työkulttuuria. Nämä on tämmöiset kaksi peruslähtökohtaa, mutta sitten näitä kuin oman opetuksen menetelmiä. Nämä kaikki tavallaan on vähän päällekkäisiä ja limittyy toisiinsa jollain tavoin, ja kaikki liittyy myös semmoiseen tietynlaiseen selkeyteen. Eli tavoitteet opiskelijalle selväksi. Kun joku opintojakso alkaa, niin sitten kerrotaan opiskelijalle, että tänään me opiskellaan tätä ja tätä ja tätä. Ja tärkeimmät asiat tänään ovat nämä. Ja opiskelija silloin tietää, että nämä ovat ne asiat, jotka mun täytyy ainakin tämän opintojakson jälkeen hallita. Että hänellä on heti alusta alkaen selvää, että mihin pyritään ja mitä tavoitellaan. No sitten tämmöinen helppo asia on esimerkiksi järjestys, että kerrotaan tärkeimmät asiat ensin ja, tai vaikka sitten niin kuin taukojen jälkeen. Tämä liittyy siihen, että alussa ja taukojen jälkeen opiskelijan vireystila on parhaimmillaan ja he jaksavat seurata. Sitten kun mennään pitemmälle, niin sitten yleensä kiinnostus herpaantuu ja sitten kun jos tärkeät asiat on jossain loppupuolella, missä on jo vähän levotonta, niin ne voi mennä ohi. Sitten havainnollistaminen, kuvien käyttäminen, piirtäminen, tikkuukot on hyvä keino. Ne auttaa selventämään asioita, jopa ne. Kerro konkreettisia esimerkkejä. Et älä puhu vain yleisellä teoriatasolla, vaan yritä tehdä, konkretisoida sitä esimerkkien avulla sitä opetusta. Kaikki visuaaliset mallit, käsitekartat, pylväsdiagrammit, kaikki mitkä on visuaalisia ja sitä kautta havainnollistaa sitä opetettua asiaa paremmin, niin on hyviä. Käytä eleitä, käytä niitä tarvikkeita, työkaluja, materiaaleja, mitä sulla siellä oppimisympäristössä on, jotta pystyt havainnollistamaan sitä, mistä puhut. Selkeytä. Puhuttiin tuosta selkokielestä jo aikaisemmin. Niin, laita avainkäsitteet esiin sinne omaan oppimisympäristöön, niin että opiskelija voi nähdä ne, voi kerrata niitä, voi katsella, voi palata niihin,
jos on joku tämmöinen suvantokohta opetuksessa tai päivän aikana, että ei ole kauheasti muuta tekemistä, niin voi kertailla ja katsella ja lukea niitä. Ja ne näkyvät ja viestivät sitä, että nämä on ne tärkeät asiat. Laita siellä niin kuin ammatissa opetuksessa tarvittava sanasto näkyville teksteinä sinne oppimisympäristöön. Jollain tekstitysmenetelmällä, Dymolla, tarralapuilla tai jollain niihin tavaroihin nimet, joita opiskelija tarvitsee. Painota tärkeitä asioita, kertaa pääkohdat. Nosta esiin ne asiat, mitkä on tärkeitä, niin että jokainen, joka siellä luokassa istuu, niin kuulee ja ymmärtää sen, että tämä on tärkeää. Kiinnitä tähän huomioon. Nyt pysähdy tähän ja mieti tätä ja muista tämä ja kotona opiskele tämä vielä kertaalle. Se, mikä ei ole tärkeää, sen voi ottaa pois. Karsi turha informaatio. Selkeytä ne materiaalit, joita käytät, sekä kielellisesti että visuaalisesti. Karsi turha sälää pois. On se sitten kuvallista informaatiota tai tekstiinformaatiota, mutta jos ei se ole tärkeää, niin ota se pois. Käytä kuvia ja kaavioita, se puhuttiin jo. Sanallista, mitä tapahtuu tai tehdään. Jos siellä harjoitellaan jotain ammattia, tehdään jotain asiaa, niin kerro opiskelijoille, mitä se on, mitä he tekevät, mitä on ne työkalut, mitä he käyttävät. Ja pyydä opiskelijoita toistamaan, vaikka useammankin kerran. Se on myös oppimista. Ja se on sitä kielen käyttöä myös opiskelijoille, että he saa niin työskennellä sen kielen kanssa samalla, kun he työskentelee ammattiasioiden oppimisen kanssa. Sitten ennakointia on sitä kautta selkeyttämistä on se, että tehdään opetussisällöstä runko, joka jaetaan opiskelijalle sen opetusjakson alussa. Ja sitten opiskelija voi siitä seurata, miten se etenee, ja siitä hän näkee myös ne niin kun sisällöt, pystyy siitä kertaamaan sanastoa, käsitteitä, kurssin etenemistä, ja toisaalta hän pystyy myös ennakoimaan asioita, joita ehkä tulevalla viikolla opiskellaan, ja ottamaan vähän etukäteen selvää, niin sitten on kaikilla helpompaa, sekä hänellä itsellään että opettajalla. No sitten rytmittäminen, että niin, ettei se opetus olisi kauhean monotonista, että olisi välillä kuuntelemista, välillä puhetta, sitten voisi tehdä tekstin kanssa jotain, lukea. Se vaihtelu rytmittää kivasti sitä päivää ja helpottaa seuraamista. Sitten aikaa kuuntelemiselle ensiksi. Ja vasta sitten muistiinpanoille, että siinä kun opiskelija joutuu samaan aikaan saamaan uutta informaatiota ja sitten oppimaan kieltä, niin se on työmuistille aivan hirvittävän raskasta, että ensin tai että joutuu samaan aikaan kuuntelemaan ja tekemään muistiinpanoja. Eli puhu ensin ja anna opiskelijoiden kuunnella ja sitten jätä aikaa siihen, että tehdään muistiinpanoja. Ei päällekkäisyyttä. Sitten tee selkeäksi tämmöiset siirtymäkohdat. Kun aihe vaihtuu, niin kerro se. Nyt me puhuttiin asiasta A ja se on tässä kohtaa loppu. Siirrytään uuteen asiaan, joka on B ja se alkaa tästä. Ja sitten kun se B loppuu, niin mä kerron myös sen, milloin tämä asia on käsitelty. Toista tärkeät asiat. Et voi toistaa liikaa. Kertaa päivän pääaiheet päivän lopuksi. Tänään me ollaan opiskeltu tämä ja tämä asia. Ja tärkeitä sanoja oli nämä ja nämä.
opiskelkaa illalla vielä kotona. Mä kysyn näitä teiltä huomenna. Sitten ne pääasiat tosiaan näkösälle sinne, että silmät osuu niihin ja sitä kautta voi kerrata niitä omassa tahdissaan ja tarpeensa mukaan. Aktivoi opiskelijat puhumaan. Anna heidän opettaa toisille, pyydä heitä kertomaan omiin sanoin, mitä tapahtui, mitä puhuttiin, mitä he tekevät parhaillaan. Eli se on myös sitä kielenkäyttöä ja se on myös hyvää oppimista, että opiskelija joutuu puhumaan ja pääsee puhumaan. Usein he haluavat puhua, se on sitä, mitä he toivovat, että he saavat sitä puheharjoittelua. No, määrittele ydinsisällöt ja varmista, että opiskelijat osaavat ne. Ryhmäytä. Alusta alkaen kiinnitä huomiota siihen, että opiskelijat tulee toistensa kanssa toimeen ja toimivat ryhmänä. Koska turvallisessa oppimisympäristössä puhuminen on vapaampaa ja osoitetaan helpommin se, että vaikka että ei ymmärretä ja pyydetään apua ja hyväksytään tarjottua apua helpommin. Eli se palvelee sitä, niin kun se hyvä ryhmäytynyt ilmapiiri, hyvä ryhmätunnelma palvelee sitä kaikkien oppimista. Ja siihen kannattaa kiinnittää huomiota heti alusta alkaen. Kohtaa opiskelija. Erwin Kaufman on ottanut kaksi tämmöistä käsitettä kuin kohtaaminen ja kokoontuminen. Kun ihmisiä on samassa paikassa, niin ihmiset voi kohdata tai he voi kokoontua. Ja se ero on siinä, että kohtaamisessa niillä ihmisillä on yhteinen päämäärä, yhteinen tavoite. He haluaa saavuttaa saman asian ja he orientoituvat toisiaan kohti. Mutta kokoontuvassa ryhmässä henkilöt vaan ovat samassa paikassa. Oppimista tapahtuu silloin, kun ihmiset kohtaa. Ihmiset haluaa olla läsnä toisilleen. Kokoontumisesta mun mielestäni, jos opetustilanne on pelkkä kokoontuminen, niin se on lähinnä kiusallista kaikille. Eli uskalla kohdata. Ennakoi. Anna seuraavan päivän opetusmateriaalia etukäteen luettavaksi niin, että se opiskelija voi valmistautua. Sillä on hirveän iso työ ottaa selvää kaikesta, mutta älä hukuta kuitenkaan siihen tietoon, vaan kun annostele sitä sopivina määrinä, yritä pysyä oppimisen vyöhykkeellä niin, että siellä on uutta, mutta sitten paljon myös semmoista turvallista, mihin voi pohjautua. Sitten itsearviointi on moneen asiaan hyvä konsti. Eli pyydä sitä opiskelijaa arvioimaan omaa suoritustaan, omaa motivaatiota, sitä miten hän on oppinut, missä hän on onnistunut ja mitkä kohdat on ollut ongelmallisia. Sitä kautta kun opiskelija pääsee itse kiinni siihen, missä ongelmat on ja osaa myös pyytää apua. Ja jos sä näet nämä oppimisen tai itsearvioinnit, niin sitten pystyt myös itse pääsemään kiinni niihin opiskelijan tunnelmiin. No sitten vielä lisää tämmöisiä yleisiä menetelmiä. Tarkista se oppiminen. Se, että joku asia on opetettu, niin se ei tarkoita, että se on opittu. Eli kontrolloi sitä asiaa, että onko oikeasti opittu. Ymmärtävätkö opiskelijat? Kaikki opiskelijat. Se, että joku ymmärtää, ei tarkoita, että kaikki ymmärtää. Eli tarkista, kysele, kertaa. Asennoidu positiivisesti ja usko siihen opettamiseen. Heittäydy. Anna mennä. Älä ole turhan ujo ja niin kun, laita itsesi likoon. Motivoi ja innosta. Ole positiivinen. Anna positiivista palautetta, kannusta. Jokainen kehu on tärkeä. Eli jos se opiskelija onnistuu, niin anna hänen tietää se, koska se kannustaa eteenpäin. Sitten ne sisällöt, mitä
opiskellaan, niin niiden täytyy olla mielekkäitä opiskelijalle. Ja sitten, jos ei se opiskelija välttämättä ymmärrä, että miksi se on mielekästä, niin opettajan tehtävä on osoittaa se. Kertoa se, että miksi me opiskellaan näitä asioita, mihin tarvitset näitä, miksi tämä on tärkeää, miksi sun kannattaa opiskella nämä ja nämä ja nämä käsitteet, ja miksi sun kannattaa osata ne huomenna, ja mihin tämä kaikki on viemässä. Eli osoita se, että miksi ne asiat ovat tärkeitä. No sitten mennään kieleen. Että aikaisemmin tuossa puhuttiin tämmöisistä yleisistä menetelmistä, jotka on sekä kielitietoisuutta että sitten ehkä ylipäänsä tämmöistä pedagogista osaamista. Mutta sitten jos puhutaan kielestä, niin avaa ne abstraktit käsitteet, pilkon ne pienimmiksi osiksi, selitä, ja vaan sitä kautta on mahdollisuus siihen, että ne käsitteet omaksutaan ja ne tulee automaattistumaan sen opiskelijan kielen käytössä. Avaa vaikeat lauserakenteet, jossa on pakattuna paljon informaatiota. Suomen kielessä on paljon tämmöistä, että pieneen tilaan laitetaan paljon informaatiota, ja niitä voi sitten keriä auki. Esimerkiksi lauseen vastikkeet on tyypillisesti tämmöinen asia, jossa on tämmöinen muoto, jossa on paljon informaatiota pieneen tilaan pakattuna. Avaa kulttuurisidonnaiset käsitteet, jotka kuuluvat opettamasi alaan nimenomaan Suomessa. Samaa ammattia voidaan tehdä eri puolilla maailmaa, mutta sitä ei välttämättä tehdä samalla lailla. Kerro niistä asioista, jotka liittyy tämän työn tekemiseen nimenomaan Suomessa. Selvitä pitkät sanat ja ilmaukset. Suomen kielessä on niitä paljon. Erottele sellaiset sanat, jotka kuulostaa samalta. Valita, valittaa, välittää. Opiskelija menee helposti sekaisin näiden kanssa. Tee ymmärtämiskysymyksiä. Kysy opiskelijoilta, tiedätkö sä mitä tarkoittaa, miten sä selität tämän asian, miksi tapahtuu näin, milloin, mikä, ja vältä kyllä tai ei kysymyksiä. Jos sä kysyt opiskelijalta, ymmärrätkö, opiskelija vastaa helposti, ymmärrän, vaikka ei ymmärtäisikään. Sen sijaan, että sanot, että ymmärrätkö, niin kysy, että miksi tämä on näin. Ja opiskelijan selityksestä on helppo päätellä, että ymmärtääkö hän oikeasti vai ei. Sitten opeta lukustrategioita. Tekstiä voi lukea monella tavalla. Sitä voi silmäillä. Voi lukea otsikot ja katsoa, mitä informaatiota niistä saa. Voi etsiä pääasioita. Voi päätellä merkityksiä. Voi yrittää hahmottaa kokonaisuuksia. Sitten olemassa tämmöinen käsite kuin scaffolding, eli puhutaan oikea-aikaisesta tuesta. Scaffolding on englanninkielen termi, joka tarkoittaa rakennustelineitä, ja se tarkoittaa tämmöistä aivan samalla tavalla kuin rakennustelineet laitetaan rakennelman tueksi siinä vaiheessa, kun niitä tarvitaan, niin tämä oikea-aikainen kielituki annetaan silloin, kun opiskelija sitä tarvitsee, ja sitten kun se tarve vähenee, niin sitten niitä rakennustelineitä puretaan ja sitä tukea vähennetään. Sitten on hyödynnettävä tarjoumat, ne kaikki kielen oppimiset mahdollisuudet, mitä esimerkiksi siellä oppimisympäristössä tulee, niin pitäisi käyttää hyväkseen. Sitten mielenkiintoinen asia on se, että käytetäänkö yhteistä apukieltä vai ei, ja onko opiskelijoilla ehkä yhteinen apukieli, jota he keskenään ymmärtää. Ja se kielitietoisuus on myös sitä, että hyödynnetään tämä kaikki kielelliset resurssit, mitä on olemassa, ja arvostetaan sitä, että opiskelijat osaa sitä omaa kieltänsä ja pystyy toimimaan sillä, ja hyödynnetään sitä. Sitten ruotsalainen tutkija Karin Franker on sanonut, että opettaja ei voi olla muuri opiskelijan ja yhteiskunnan välissä. Eli se tarkoittaa sitä, että
että opettaja ei voi niinku suojella opiskelijaa niiltä kielellisiltä, ongelmallisiltakin kielellisiltä asioilta, mitä siellä yhteiskunnassa tai ammatissa tulee vastaan, vaan niinku opettajan on oltava semmoinen silta, jota pitkin se opiskelija pystyy menemään sinne. Eli ei pimitetä vaikeita asioita, vaan autetaan opiskelijaa kohtaamaan ne vaikeat kielelliset asiat. Mutta ei sitten kannata painottaa minkään asian vaikeutta, että se on huono lähtökohta asioille, jos lähdetään siitä, että tämä suomen kieli on tosi vaikeaa, ette te koskaan opi. Vaan lähdetään sitä kautta, että te osaatte jo paljon ja tällä tavalla me mennään tätä yhdessä eteenpäin ja opitte myös lisää. Ja nyt sitten päästään tähän tämän osion tehtävään. Eli miten opiskelijan kielitaitoa voi huomioida omassa opetuksessaan, niin siihen tehtäviä. Tässä olisi ensimmäisenä tehtävänä lukea artikkeli, joka tällä hetkellä, kun puhun tätä, niin ei ole vielä ilmestynyt, mutta tulee olemaan puhe- ja kielilehden ensimmäisessä numerossa ja löytyy googlaamalla sitten, kun se julkaistaan, että se on ihan netissä luettavissa oleva artikkeli. Kunhan se ilmestyy, niin tänne voin lisätä tänne myös siihen suoran linkin, mutta se löytyy myös siis tuon artikkelin nimellä googlaamalla sitten, kun se vaan on julki. Toisena tehtävänä on miettiä oman opetuskokonaisuutesi, jonkin oman opetuskokonaisuutesi, oman työs keskeiset käsitteet ja selkokielistää ne. Ja lähetä selkokielistetyt käsitteet palautuskansioon. Mieti oman alan opetusmateriaaleja ja selkeytä jokin käyttämäsi opetusmateriaali. Ota siitä alkuperäisestä ja selkeytetystä materiaalista kopio tai kuva ja lähetä palautuskansioon. Eli ota vaikka joku tehtäväpaperi, mikä sulla on käytössä, minkä haluat selkokielistää. Ota kuva siitä alkuperäisestä ja sitten siitä semmoisesta, jonka olet selkokielistänyt, ja palauta ne palautekansioon. Mieti omaa opetusympäristöä. Minkälaisia kielellisen havainnollistamisen keinoja olet jo käyttänyt, tai mitä voisit käyttää niin, että opiskelijan kielitaito paranee siellä. Ota valokuvia ja tee parannussuunnitelma. Palauta palautuskansioon. Eli jos sulla on jo siellä jotain semmoisia keinoja, niin ota niistä kuva ja lähetä palautuskansioon. Tai sitten jos sulla ei vielä ole, niin tee semmoinen suunnitelma. Ota kuva siitä tilanteesta, mikä siellä oppimisympäristössä vallitsee tällä hetkellä. Ja sitten teet suunnitelman, että miten muutat sen.